työurani aikana olen tehnyt hyvin monenlaisia tehtäviä laboratoriotyöstä, kliiniseen lääkäritoimintaan, erikoislääkärinä, tutkimustyötä ulkomailla ja sitten parinkymmenen vuoden ajan kansanterveystyötä siirryttyäni kansanterveyslaitokseen, nyt terveyden ja hyvinvoinnin laitokseen. Kun eläke läheni, alkoi tulla kyselyjä siitä, olisinko käytettävissä kansainvälisiin töihin. Ja pääasiallinen kysyjä oli Euroopan tautikeskus Tukholmassa, joka on erikoistunut tartuntatauteihin. Myös Suomi lähti mukaan hyvin tiiviisti alun perin USA-laiseen globaaliseen terveysturva ja on vienyt sitä sitten omalta osaltaan eteenpäin. Muun muassa arvioiden useiden maiden tartuntatautien seuranta- ja torjuntajärjestelmiä. Tätä menetelmien kehittämistä varten minut värvättiin mukaan alkuvaiheessa pari vuotta sitten, ja olen päässyt myös mukaan arvioimaan eräitä maita, niiden kokonaista järjestelmää yhdessä maailman terveysjärjestön ja maailman elintarviketurvajärjestön asiantuntijoiden kanssa, joka on hyvin kiinnostavaa monialaista työtä.